kertaa juurikin Hjalmarsson. Hjalmarsson erinomainen syöttö ja Jens Löke tasoittaa pelin 2-2. Se on myös Löökelle tämän kauden maalimäärässä 10 täyteen. Ruotsalaiskemia tuottaa tulosta. Mustava maila ensin, sitten hyökkääjä ja kiekkoa jäähän. Sport saa kiekon itselleen, kiekko maaliin edustalla, nyt on Löken paikka ja kiekko maaliin! Viimeisellä sekunnilla Sport tasoittaa ja jysäyttää kyllä viimeisellä mahdollisella hetkellä. Tiimalasissa viimeinen hiekan murunen oli jo tippumassa, mutta se ei tipu ennen kuin kiekko on maalissa. Oli pahan show! Toilla seuraa Löke. Ja Löke, jos tässä maalin kumauttaa, niin se on hattutemppu! Ja totta kai Jens Löke hattu täyteen ja illan sankari numero uno on tässä Jens Löke. Ja Sport voittaa tämän ottelun, katkaisee tappioputkensa, joka oli venynyt 4 ottelun mittaiseksi. 0,2 sekuntia ennen varsinaisen peliajan ratkaisua tulee tasoitus Löökeltä ja sitten hattu täyteen vielä tässä jatkoajalla. Ja se tulee kyllä komean yksilösuorituksen päätteeksi.